Kello on nyt vähän yli 10 ja mulla on siis suu ihan puutuksissa. Mä tosiaan olin hammaslääkärissä kello 9 ja jotenkin mä oon siis ollut tänään ihan niin kuin poissa oleva. Ja sit toki se hammaslääkäri jännitti tosi paljon ja itse sattui yllättävän paljon, kun ne juuri hoitaa mun tätä etuhammasta. Ei ihan niin kuin tää kaikista etumainen, mutta niin kuin sen vieressä oleva. Niin ne juuri hoitaa sitä ja ne ei saanut sitä tänään valmiiksi, vaan sen takia, että se on vielä niin kipeä ja niin arka, että kun se jotain yritti, niin kuin se piti ottaa kuvaa. Sit mun hampaa siis laittoi joku jutu tänne hampaan väliin, niin mä huusin, sattui ihan törkeen paljon. Mut hengissä selvitti sieltä, että mä menen vähän sakannut kuin päikkäri. Mä oon niin älyttömän väsynyt ja sit mulla on vielä mun sossun kanssa tapaaminen kello 1 tänään. Mut ei tässä suupuuduksissa ja ihan jotenkin poissa olevasti mennään tää päivä. Eikä tästä vielä hyvä tuu. Ja palataan sitten, pitää syödä. Tuli just tapaamisesta mun sossun kanssa ja nyt mä menen käymään tosiaan siis jallossa katsomassa, jos mä löytän siitä niin talvitakin. Se on tosiaan erittäin vaikeaa löytää mulle talvitakki, mutta se olisi ihan kiva, jos löytyy, koska täällä rupeaa nyt olla kylmä. Mulla ei nimittäin nytkään mitenkään, tää ei oo niin kuin kauhean ohut eikä kauhean paksukaan oo, niin olisi ihan kiva löytääkö talvitakki, ettei tarvitsisi tällä kulkeessa talvella, koska sitten oikeasti mä jäädyn kuoliaksi. Ja sit vaan kotiin odottamaan, että Jesse tulee ja sit mä saan vaan olla. Mä oon niin väsynyt. Kello on nyt 10.4 näytä vihdoinkin ihmiseltä, sain nimittäin äsken meikattua. Mä odotan nyt, että Jesse tulee. Jesse, mä kävin Sadiumissa katsomassa mulle takkia. Arvatko, löytykö? Päädyin. Kyllä löytyy. Siis mä en oo kuvitella, mä löysin itselleni talvitakki, mistä mä oikeasti tykkään, joka oikeasti on lämmin. Se on niinku täydellinen. Se minä varmaan tässä kovin hyvin, mutta siis Naikin talvitakki. Ihan super ihana. Se ei näy kuin tässä kovin hyvin, mutta siis mä oon ihan niin kuin rakastunut tähän. Tää on aivan ihana. Nyt mä oon myös vähän piristynyt, kun mä tulin kotiin. Mä en enää yhtä väsynyt. Oon mä siis tosi väsynyt edelleenkin, mutta en jotenkin enää silleen koomassa, mitä mä olin vielä joskus. Kahden aikaa oli vielä ihan koomassa. Ja pitäisikö vaihtaa vaatteet? Tai siis mulla on ihan normivaatteet päällä, mutta siis mulla on tää huppari. Ja siis tää on tällainen tosi iso. Mä tykkään tätä käyttää kotona, kun on kylmä ja tälleen niin kuin talvi tai ylipäätään kylmä ulkona. Niin mä tykkään käyttää tätä kotona, mutta sitten jos meille tulee joku tämmöinen jännikymään, koska niin pitää tätä päällä, vaan kun mä meikkasin, kun mulla oli kylmä, niin mulla ei tää päällä, mutta vaihdan kohta. Vaatteet niin kuin se Jesse tulee ja mitä se kummempi pitää siivota jossain vaiheessa, mutta niin näytäkö siltä, että jaksan en. Mutta pakko mun jossain vaiheessa vielä siivota. Mä en vaan tiedä, missä välissä mä aion ehtiä, kun Jesse kyllä kohta tulla. Nyt mä sain vihdoinkin siivottua ja mä oon niin tyytyväinen, nyt mä sain niinku vaan olla, nyt mä oon ansainnut sen mä vaan oon, koska oikeastaan mä oon ihan poikki tosta siivomisesta, mä en millään jaksanut siivoa huoneen yövonin jälkeen. Mutta mä tiesin, että se on pakko tehdä, mä en jaksa elää sotkossa kämpässä, joten nyt se on tehty, nyt mä saan vaan olla. Ja siis aivan ihanaa, siis oikeastaan mä niin toivon, että mä pääsen aikaisin nukkumaan tänään, mä saan itteni aikaisin nukkumaan, koska mä oon ihan törkeen väsynyt. Mä oon muutenkin sellainen ihminen, että niin kun oikeastaan mä en tarvitse tehdä mitään, niin mä väsyn jo, ja sit jos mä nukun huonosti, niin mä oon oikeasti ihan niinku zombi. Tosiaan vasta sanotaan 3 aikaa, niin tää mun zombi just lähti pois ja musta tuli niinku Krista. Pääsynyt Krista, mutta niinku oikeastaan mä oon ollut koko päivän niin sellainen ihan niinku poistaisi koko maailmasta, joten nyt mä saan vaan olla ja se on aivan ihanaa. Joo. Ja sen pöhevän on chile hanskar. Nyt ihan itse ihan olla minä typsyön täällä noko. Noniin. Terve. Kato tänne. Katsokaa kuka tuli. Hello. Väsyttää. Niin, me ollaan molemmat ihan kuolleet. Me ollaan nukkunut huonosti viime ja me ollaan ihan kuolleet molemmat. Väsymys on muuttunut yliväsymykseksi. Täällä on Jessi minun kanssani myös. Siis mä en kestä itteni. Joku menee ihan yli tai mulla menee ihan ali. Mä en tiedä, onko sanoa ali, mutta siis Kristal menee yli, Muhammed ali. Niin, joku mun menee ihan yli, niin just tällä hetkellä, no ei nyt tällä sekunnilla, ja tai sit mä oon ihan vaan niin ihan koomassa, mut mä en kestä, siis oikeesti mä voisin vaan nukkua tässä, kun kello on liian vähän siihen, ja Ronni on tuolla jossain. Kaukana. Siellä. Nyt. Niin on Ronni. Muut kuvaa Ronni ja Krista kuvaa pöytää, eikä siinä. Joo, katsotaan kuinka on pysy herelleen, kun mä nukaan, koska mä en kestä.
tee pari kiloa meikkiä vielä. Tulin tosi äsken suihkusta ja kello on nyt 9 ja jos se Ronni lähti molemmat vähän aikaa sitten ja nyt mä vakotan tässä akkareita ja mä pikkuhiljaa nukkumaan, koska tää päivä on ollut niin raskas ihan vaan tämän väsymyksen takia ja oon käynyt niin ylikierroksen koko päivän sit väliin alikierroksilla, se ei kyllä varmaan sana, mutta siis väli mä olin ihan zombias, väli mä olin ihan ylikierroksilla, niin. Mutta salkkarit pelastaa totakai kaiken, koska salkkarit on best of the best. Mä menen nyt nukkumaan, kello on 11. Mä oon niin väsynyt, että mä en oikeastaan näe kestä, mun silmät ei pysy auki. Ja siis kyllä, istun vessan lattialla, koska mulla ei elämä. Ei vaan siis, koska mä oon niin väsynyt, mä vaan jumituin tähän. Pesin mun hampaa, että mä tulin istua tähän, niin mä vaan jumituin tähän, että mä pääsen tänään pois. Oikeasti niin kuin siitä huomioon, että mä oon väsynyt, kun mä jumitin johonkin vessan lattialle istumaan. Mä istun mulla tässä 5 minuuttia ilman tekemään mitään. Mulla ei ole puhelin mukaan, mä oon vaan istunut tässä silleen. Mä oon niin zombi, mä en kestä. Mut joo, ei kai tässä. Kiitti kun katsoitte maideen ja että olit mun päivässä mukana. Jos haluatte lisää maideita, ottakaa peukut ylös. Soittakaa meitä alas, mitä mieltä olitte. Muistakaa teillä mukana, vaan muistakaa, että ihan niin rakkaita, mä rakastan tätä kaikkia. Ja me nähdään mun ensi videossa. Ja nyt on ihan ok fiilis ihan senkin takia, että on ollut ihan jees päivä tänään. Niin joo, mut nähdään ensi videossa. Hyvää yötä, moikka!